paine pysyy siellä rankkojen ankkojen alueella. Nordlund. Noora Rantanen kokeilee, mutta jää peittoon. Nordlund haastaa ja tekee tästä maalin. Noora Rantanen syöttää ja nopea haastu keskustaan, millä Nordlund painaa TPS:n 1-0 johtomaalin. Sanoisin, että rankkojen ankkojen kohdalta melko lailla ensisijaista se, että no, nopeat kantille irtoamiset pitää pystyä pysäyttämään, mutta nyt sitten Hoikkala painaa tarkan laukauksen oikeaan alakulmaan ja näin. Aivan samaa tuntuu olevan, että missä muodossa tämä ykkösviisikko kentällä on, niin sieltä tilanteita syntyy ja myös maaleja. Uimari Huhta toista kertaa maalintekoa yrittämässä tänään. Erinomainen nuori pelaaja. Seuraava paikka tulee ja ensimmäinen maali tulee. Vieraat myös mukaan taululle tästä. Heti seuraavasta hyökkäyksestä sitten ja erinomainen laukaus sinne vasempaan kulmaan. 2-1. Joo, Järviselle tulee keskialueella siinä helppo pallonmenetys, josta sitten... Öynälä. Saari on toisella puolella auki ja nyt sinne lopulta Hoikkala sen syötön pelaa ja Saario pistää 3-1. Joo, kyllä vähän vaikutti siltä, että Höynälä yritti syöttää Saariolle, mutta Hoikkala oli siinä keskellä, otti syötön pois ja siitä sitten pääsi jatkamaan sen pallon Saariolle. Laukaus kaukaa ohi maalin. Edelleen pysyy vieraiden hallussa. 15 sekuntia, avauserää pelaamatta. Katsotaan. Seuraava paikka ja kyllä sieltä vaan aukeaa sitten. Samalla kun Blomqvist reagoi tähän pienen poikittaisliikkeen, niin sen verran sinne aukeaa lattiapintaan tilaan, että saa tärkeän maalin tehtyä kyllä. Rankkojen ankkojen toimesta. Keskustaan heti ja siitä tulee seuraava osuma. Ja nyt Liinu Koivisto rankoo ja tasoittaa tämän kamppailun. 3-3. Just olin sanomassa, että ainakin toi Koivisto kannattaisi ottaa kiinni tuosta keskustasta. Että... Kaasalainen haastaa keskustaan pomppujen kautta ja tekee maalin. Ja nyt se Kaasalaisen haastaminen tuottaa myös tuloksen sitten 4-3. Vaikka nyt ehkä oli pakotettu haasta, kun sen verran etäällä pallo oli. Rantanen TPS kokeilee päädyn kautta. Saariolle vetopaikka ja sitten siellä on Höynälä irtopallosta ja saa sitten ylivoimamaalin aikaiseksi. TPS:lle tärkeä 5-3 johtomaali. Merihelmi Höynälä maalin tekijänä. Saario laukoo ja irtopallo jää pyörimään siihen maalin eteen. On ulottuva pelaaja, pyrkii sieltä suojaamalla tulemaan, mutta menettää lopulta ja nyt haastaa sitten Kaasalainen jälleen, mutta pallo karkaa. Ja nyt on vaihto pahasti kesken, Kaasalainen pystyy pysäyttämään tämän, mutta ei lopullisesti vaan Riina Baer nostaa ja painaa pallon ylänurkkaan ja rankatankat kaventaa 4-5 kapteeni Riina Baer. Tepsillä oli 3 pelaajaa kentällä tuossa vaiheessa, kun Kaasalainen menetti sen pallon. Hän yritti pelastaa tilanteen potkaisemalla pallon ja päätikin oman maalin kohti. Mutta hienosti Höynälä tuli puolustaa siinä tilanteessa. Virta hakee syöttöä keskustaan. Ja pystyy pelaamaan ja Aino Järvinen painaa pallon ylähyllylle ja se pysyy siellä. 3. osuma tälle kaudelle Aino Järviselle. Upea laukaus vasempaan yläkulmaan. Joo, siinä oli irtopallo ja siellä pikkusen ankat pyyteli, että oliko korkeammailla Kiiran Virralla. 2 taistelupalloa ja Virtalla taisteli 2 pelaajaa vastaan, saa huitastua pallon eteenpäin. Ja suoraan sanottuna he kyllä tarvitsevat myös niitä 3 pisteen voittoja. Ja nyt tulee tyhjään maaliin yritys ja toimitus ja sinnehän se uppoaa. Se Raina Fitsi on tänään hakenut niitä maaleja. Nyt tyhjiin pystyy maali myös tekemään kauden 3. osuma. Leveä peli toiselle puolelle ja nyt on sitten Hoikkalalla mahdollisuus pistää. Ei saa maalille asti laukausta tai heittoa. Vielä tulee SSR:ää keskustaan. Tulee paikka. Seuraava yritys sieltä. Vielä 1 torjunta taitaa Blomqvistille tulla ja näin. Sekunnit kuluvat. Virta heittää vielä palloa kohti maalia. TPS voittaa 7-4 ja varmistaa
vähintään sen runkosarjan kakkospaikan.